Ai ai, tämä se on tervettä elämää. Täällä villin koskemattoman erämaan keskellä sitä tuntee oikeesti olevansa vapaa. No, kyllä tämä kotiolat voittaa. Viinit, naiset, uhkapelaaminen. No, kun olen paskantanut 2 viikkoa metsään ja syönyt papuja, niin ei tällä kaupunkilaisena tiennyt, mutta nyt tietää. Minä teen tuota harva sen päivä. Minä en suoraan sanoen voi sietää seiniä ympärilläni. No, voisin murhata vaikka viskiryyppiä. Joo, se järjestyy yllättävän helposti, meinaa näet tuon harjun tuolla. Mm? Sen takana vanha Outis pitää ponupannuaan. Parasta valkeita salamaa tässä piirikunnassa. Mutta mahtaako valkea salamaa olla liikaa kaltaisellesi pojalle? Mille pojalle? Minähän juon vaikka 5 tuuman nauloja, jos sille päälle sattuu. Lyödä vetoa. Sammut kuin kynttilä ensimmäistä ryypystä. 5 alaa. Ei tässä millään napeilla pelata. 10. Joo, no kiinni veti. Ai ai ai, sinä oot sitten antelias mies, kun jäät rahasi pois noin helposti. Siinä se tässä hyvän tekeväisyyttä harjoitat, Bill. Enkö olet kauan ollut hiljaa? Mitä niin kutsutut aivosi ajattelevat? No, kultaa tässä ajattelen. Ja aion lähteä viettämään hyviä eläkepäiviä, viettää terveellistä elämää vaimon kanssa ja elää lämpimässä ja kuolla sukat jalassa. Kyllä se on harvoille suotoa luksusta, ainakin ei meidän alallamme. Minä pelustan uhkapeliluolan, Baton Rougein. Blackjack, kaikki hoito, pari hoitoa itsellekin. Toivon vaan, että kaikki tämä on sen arvoista. Valtavat rikkaudet odottavat, samoin kuin makea elämä. Ja jätkä ei kuin epäilee. Voitte vannoa, että tämä on sen arvoista. Jaaha, jaaha. Se on vähän semmoinen juttu, en tiedä teistä, mutta minua ramasee sen verran pahasti, että laitan tuon 3. silmäni vaaka-asentoon. Ja suosittelen samaa teille, meillä on illalla aikainen herätys. Onni! Öitä! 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 Thank you.
hetkinen! Mitä? Mitä holkeria tämä tarkoittaa? Seriffi on kannoilla. Meidän voi siirtää syyttömän miehen. Perkele! Tämmöstä sikamaisuutta ei katsella. Jätkä, asemiin! No niin, kiinni jäit. Okei, sä sait mut. Kato taakses. En muuten mene tohon. Hirttola vaan odottaa. Taattista vaan kaverit. Hieno homma. Se on tapana antaa rehellinen oikeudenkäynti syytetylle ennen hirttämistä. Kyllä, näin on marjat. Ei perkele, mä tunnen tot. Se on Sheriffi Boone, vanha kalakaveri. Parasta lähteä paikalta. Vihdoinkin tuo leipälampi meni kiinni. Mutta muuten kyllä mukava mies, varsinkin nukkuessaan. En tiedä. En mä tiedä hänestä yhtään mitään. Sisuksissa on outo fiilis. Varmaan ne pavot. Ehkä. No, mikä teillä on ylipäätään häntä vastaan? Hän on ihan ok jätkä, vaikka puhuu kuin papupata. Mutta mehän emme tiedä hänestä yhtään mitään. Onko mitään järkeä kertoa heille oikeaa päämääräämme? Voi puhua asiaa. Kulta on tärkeää, mutta nyt on tärkeintä varovaisuus. Tosiaan, meidän pitää miettiä seuraavaa siirtoamme. Meidän pitäisi lähteä tuonne Bearclaw Solan suuntaan, josta pääsemme kuullaan kättöpaikalle. Papoja muka. Tuo mies. Olen nähnyt hänet jossain, mutta missä? Onpa teillä pitkät piuhat. Lähetäis hakee ne kullat sitten. Meikäläinen on ollut aika vähän liian pitkään perse auki. Räpylät ylös!
kortit, saatana. Tuo on aika epäterveellistä. Turha koittaa toista kertaa. Sama pätee muillekin. Nouse saakeli koiraa! Hei! Sä jäät siihen, te menette tuonne puun viereen seisoo. Te muut. Joo, tuolla mettään takana se on. Kätkäpaikka, tuolla on tuolla. Sua ei sitten enää tarvitakaan. Sä lähet hakemaan sitä aarretta. Sä jäät siihen paikoille. No niin, alkaa laputtaa. Hyvä päivä kuolla. Polville sitäkin paskaa. Oi se perkele, että muuli olisi potkassu, mutta ei kai sitä. Klondike-pilliä yksi luotitapa ja sitä paitsi se pysähtyi tähän mun uskolliseen soittopeliin. Ja on kyllä saksalaisten metalli on semmoista, että siinä ei ole naarmuakaan. Palkki on muuten elävänä tai kuolleena. 5 000 voisi olla kyllä makea matka kassa. Joo, mutta todisteita tarvitaan. Milläs kuljetat 80 kiloa velttoa lihaa? Todisteita tosiaan tarvitaan, mutta ei tarvitse koko ruojua kantaa. Annapa se puukko.